Nyt on sarjakautta 4 ottelua takana, 4 voittoa ja sullakin muutama onnistuminen maalien muodossa, niin miten kuvaistuu tämä sarja alkoi? No, tietenkin on ollut tärkeää, että me ollaan saatu kaikista 4 ekasta pelistä voitot, vaikka en ehkä ihan meidän parhaimmalla pelillä tullut, mutta aina niin kuin kaikissa peleissä mä oon ollut sen jälkeen, että 3 pistettä on 3 pistettä, että se on aina ollut hyvä. Ja itsekin sille on saanut ihan hyvin onnistumisia, tietenkin aina voi pelaa paremmin, mutta tästä vaan niin kuin, ja kausi jatkuu eteenpäin. Lauantaina mielenkiintoinen ottelu entistä seuraavasta, niin millaista fiiliksillä Ilvestä vastaan? No, hyvillä fiiliksillä, että ihan hauska pelata vanhaa joukkuetta vastaan ja tietenkin silleen hyviä muistoja sieltä ja kaikkea, mutta nyt teen niitä uusia muistoja tämän PK:n kanssa. Että. Kun nyt tunnet varmaan joukkueen aika hyvin, millainen vastus sieltä tulee? No ne nyt mitä mä oon kuullut, niin ne ei ole ehkä saanut ihan sitä tulosta, mitä ne on niin kuin ansainnut noista kaikista niiden alkukauden peleistä. Mä luulen, että ne tulee tosi niin kuin vahvasti tähän hakemaan pisteitä ja tietenkin niin kuin kovaa pelaa. 4 matsia sarjakaudesta takana ja 4 voittoa. Niin millaista yhteenvetoa aloituksesta voisi tehdä? No, hyvin on alkanut. Niin kuin aikaisemminkin sanoin, niin on tiettyjä asioita, mitä voidaan tehdä paremmin. Ja minusta tiettyjä asioita saatu kyllä aika hyvin eteenpäinkin. Että näkyy ehkä vähän nopeampina hyökkäyksinä ja totta kai se tuo myöskin vähän enemmän menetyksiä, niin kuin aikaisemmin jo puhuttu, mutta ehkä parempi niin päin, että kuitenkin pystytty hallitsemaan palloa aika hyvin, rytmittää peliä, väli menty kovaa ja se on ollut minusta sellainen positiivinen asia. Ja ihan tarpeeksi maaleja tähän kohtaan ladottu ja ihan kiva, että se on jakautunutkin vähän eri pelaajille, ettei ole ihan yksi, joka johtaa sitä pörssiä, että siinä mielessä niin aiheuttaa myös hyvää kilpailua vähän joukkojen sisälläkin. Ja mun mielestä niin kuin alakerta on toiminut, me 2 on tehty, 2 viime pelissä 1, että täytyy antaa plussat myöskin tuon puolustuspeliin, että se on ollut ihan ok. Ja nyt lauantaina pelit jatkuu Ilvestä vastaan, niin minkälainen vastus Myrmäkeen saa? No mun mielestä tällä hetkellä Ilves on alisuorittanut varmasti ja niin kuin mä sanoin jo kauden alussa, että Ilves tulee olemaan yksi niistä joukkoista, jotka siellä kärjessä niin kuin on ja uskon, että ne vielä sieltä tulee ihan varmasti ja Illelle sanoinkin, että toivottavasti ei ensi lauantaina vaan niitä pistää tähän meiltä, että ja sovittiin, että ihan no, se oli leikki, mutta hyvä joukkue ja varmasti kovaa pressava joukkue ja meidän pitää varautua siihen. Ja uskon, että me joukkue kuitenkin sillä taidolla pystytään hoitamaan ne tilanteet, mitä he tekee. Ja ollaan vaan varpasilla siinä mielessä, että viime vuonna viimeisessä pelissä silloin Myrmäessä he saivat hyvä pressi ja sai vähän meitä pelin avaamista sekaisin, mutta nyt pitää olla valmiimpia.